Jatketaan Filippiläiskirjeessä, Filippiläiskirje luku 1, ja tänään katsotaan jakeita 9-11. Rukoillaan. Herra, kiitos sinun sanastasi, kiitos Pyhä Henki, että sinä olet henkeyttänyt Jumalan sanan meille luettavaksi ja ymmärrettäväksi. Pyydämme, että annat meidän ymmärrystä, selkeyttä ajatuksiin. Auta minua uskollisesti saarnaamaan sinua, auta meitä kaikkia keskittymään sinun sanasi. Ja tee sitä työtä, mitä sinä teet meidän sydämessämme sinun sanasi kautta. Pyydämme tätä Jeesuksen nimessä. Amen. Okei, eli tuossa kun 2 viikkoa sitten katsottiin jaetta 2, niin mä muistutin meitä siitä, että ihmisen perimmäinen tarve on armo ja rauha Jumalalta. Eli rauha ihmisen ja Jumalan välillä on se perimmäinen tarve, mikä jokaisella ihmisellä on. Ja se tulee ainoastaan uskosta Jeesukseen, Kristukseen, kääntymällä synnistä uskomaan häneen. Ja se on se armon ja rauhan lähde. Mutta siitä sitten jatkuen, kun ihminen tulee kristityksi, kun hänellä on rauha Jumalan kanssa, hän kuuluu Kristukselle. Niin mikä on semmoinen, sanotaan, suurin tai tärkein osa-alue, missä meidän tulee jatkuvasti kasvaa? Jatkuvasti kasvaa. Ja siihen sitten liittyen, jos tämä on sellainen aihe, missä meidän tulisi kasvaa, niin miten se liittyy siihen, että miten meidän tulisi rukoilla toisten kristittyjen puolesta, rukoilla toinen toistemme puolesta. Ja tähän vastaa nämä jakeet 9-11 Filippiläiskirjeen ensimmäisessä luvussa, kun Paavali avaa sitä, että mitä hän rukoilee. Mitä hän tarkasti rukoilee filippiläisten puolesta? Viime kerralla me nähtiin, että hän rukoilee heidän puolesta ilolla ja hän kiittää Jumalaa heistä ja hän on varma siitä Jumalan pelastuksen kestävyydestä heidän elämässään ja näin poispäin. Ja hän lopetti tuossa jakeessa 8, kuinka Jumala on hänen todistajana, kuinka hänellä on tämmöinen rakkaus ja hän ikävöitsee heitä. Ja rakastaa heitä Jeesuksen sydämellisellä rakkaudella. Niin nyt jakeissa 9-11 Paavali näyttää meille vähän esimerkki siitä, että minkälaisia asioita hän rukoili heidän puolesta. Ja tästä me tulemme näkemään, että mikä on meidän tarpeemme, mihinkä me itse tarvimme rukousta eniten ja mihinkä muut uskovat tarvii rukousta eniten. Niin. Ennen kuin katsotaan näitä jakeita 9-11, niin mä luen luvusta tai jakeesta 1, luvussa 1. Luku 1, jakeet 1-11. Paavali ja Timoteus, Kristuksen Jeesuksen palvelijat, kaikille pyhille Kristuksessa Jeesuksessa, jotka ovat Filippissä, sekä myös seurakunnan kaitsijoille ja seurakuntapalvelijoille. Armo teille ja rauha Jumala meidän isältämme ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Minä kiitän Jumalaani niin usein kuin teitä muistaa. Aina kaikissa rukouksissani ilolla. Rukoillen teidän kaikkien puolesta. Kiitän siitä, että olette olleet osallisia evankeliumiin ensi päivästä alkaen tähän päivään saakka. Varmasti luottaen siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivään saakka. Ja oikein onkin, että minä näin ajattelen teitä kaikkia, koska te olette minun sydämessäni, te, jotka sekä ollessani kahleissa että evankeliumia puolustaessani ja vahvistaessani, olette kaikki minun kanssani armosta osalliset. Sillä Jumala
on minun todistajani, kuinka minä teitä kaikkia ikävöitsen Kristuksen Jeesuksen sydämellisellä rakkaudella. Ja sitä minä rukoilen, että teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä, voidaksenne tutkia, mikä paras on. Että te Kristuksen päivän saakka olisitte puhtaat, ettekä kenellekään loukkaukseksi, täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan, Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Ja siihen loppuun meidän luku tällä kertaa. Niin tässä, niin kuin huomaat, jae 9 alkaa sille Paavalle sanoa, että sitä minä rukoilen, eli tätä minä rukoilen. Tämä on se, minkä Paavali näki tärkeimpänä hänen rukouksissaan filippiläisiä kohtaan, kun hän rukoilee ilolla, muistaa heitä, kiittää Jumalaa heistä, niin hän rukoilee yhtä tiettyä asiaa heidän puolestaan. Ja se on yksinkertaisesti se, mikä hän sanoi, että teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä. Tämä on se Paavalin rukous. Ja sitten nämä muut asiat johtaa siitä ja on sen tämän rukouksen, rakkauden rukouksen niin kuin, juontaa siitä ja vaikuttaa siitä, mitä siitä seuraa ihmisen elämässä. Ja tämäkään ei mikään Paavalin idea, niin sanotusti jos ajatellaan rakkauden tärkeyttä ja rakkaudessa kasvamisen tärkeyttä. Kun mietitään ihan vaan Raamattua yleisesti, niin mikä on Jeesuksen mukaan, mikä on suurin käsky? Mikä on suurin käsky? Se on Matteus 22:37, Jeesus sanoi, että suurin käsky on yksinkertaisettuna, että rakasta Jumalaa ja rakastaa lähimmäistäsi. Jeesus sanoi Matteus 22:37, niin Jeesus sanoi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalaasi, kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Ja Jeesus jatkaa, toinen tämän vertainen on rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näissä kahdessa käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetta. Eli kun Jeesukselta kysyttiin, että mikä on suurin käsky, mikä on tärkein asia, niin kuin jos käytännössä niin kuin heillä tietysti ei ollut uutta testamenttia sillä, mutta niin vanha testamentti, että voisi käydä sanoa, että Jeesus, mikä on tärkein asia Raamatussa? Mikä on tärkein käsky? Mikä on tärkein juttu, mikä meidän täytyy tietää? Suurin käsky. Niin Jeesus tässä tietysti siteraa 10 käskystä. Ja että tämä rakkaus Jumalaa kohtaan on suurin ja ensimmäinen käsky. Eli kun Paavali sitten rukoilee filippiläisten puolesta, että he kasvaisi rakkaudessa yhä runsaammin, niin Paavali vaan johdonmukaisesti niin Kristuksen apostolina ja uskovana Raamattuun, vanhan testamentin koko Raamatun mukaan, niin tiedostaa sen, että koska tämä on suurin käsky, tärkein käsky, niin tämä on myös tärkein asia, missä ihmisen tulee jatkuvasti kasvaa ja vahvistua yhä runsaammaksi, niin kuin Paavali sanoi. Eli tämä on tärkein ja suurin käsky. Rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta mielestäsi. Ja sitten toinen sen vertainen, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja Jeesus sanoi, että tämä on toinen vertainen, koska jos ihminen todella rakastaa Jumalaa, hän tulee myös rakastamaan lähimmäistä. Niin tämä on se suurin käsky ja siksi suurin tarve. No mitä Paavali sitten niin kuin tarkalleen tässä, kun hän sanoo, että sitä minä rukoilen, että te
teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä. Niin huomaa ensin kanssa se, että mitä Paavali tarkoittaa tässä rakkaus ketä kohtaan. Paavali ei tässä hän ei enemmän avaa sitä. Hän ei sano, että kasvaa rakkaudessanne Jumalaa kohtaan tai rakkaudessanne uskovia kohtaan tai rakkaudessa ei-uskovia kohtaan. Hän ei niin kuin erottele. Hän vaan sanoo, että rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi. Ja siksi se vastaus siihen on, että no, rakkautta ketä kohtaan, niin onko se Jumala uskovia tai ei-uskovia, niin vastaus on kyllä. Kyllä. Eli kaikki. Totta kai se ensimmäisenä rakkaus Jumalaan. Mutta todella rakkaus Jumalaan näkyy myös rakkautena uskovia kohtaan ja ei-uskovia kohtaan. Se sitten, että mitä todellinen rakkaus on ja miten maailma esimerkiksi ei-uskovat niin ajattelee, niin ne vaan usein sitä ajattelee, että me ei rakasteta heitä, me vihataan heitä tai vihapuhetta sitä tätä. Mutta todellinen rakkaus alkaa siitä, että rakastetaan Jumalaa ja myös rakastetaan ihmisiä niin paljon, että vaikka se joku tietty totuus loukkaa heitä, niin rakastetaan sen verran, että kerrotaan heille se totuus. Niin muistutuksena siitä myös, että mitä raamatullinen rakkaus on, koska meidän yhteiskunta puhuu paljon rakkaudesta, mutta se ei ole todellista raamatullista, todellista Jumalaa kunnioittavaa rakkautta, vaan se on usein tekosyy kaiken näköiselle irstailulle. Niin mitä Raamattu opettaa siitä, että mitä rakkaus on? Niin yksi paikka, josta voidaan katsoa, on Johanneksen evankeliumi luku 15. Johanneksen evankeliumi luku 15, jakeet 12-13. Jeesus puhuu opetuslapsilleen. Ja hän sanoo, tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Eli tämä on Jeesuksen käsky hänen seuraajilleen. Ja hän rakasti heitä ja he ovat nyt kutsuttu rakastamaan toisiaan. Niin huomaa jae 13. Miltä rakkaus näkyy ja se suuri rakkaus varsinkin. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään, kuin että hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Eli rakkauden, todellisen raamatullisen rakkauden pohjana ei ole itsekkyys, vaan päinvastoin rakkaus ja jopa kärsiminen toisen puolesta. Ja Jeesus tietysti on suurin ja täydellinen esimerkki rakkaudesta. Hän antoi elämänsä lunnaaksi, ei vaan ystäviensä puolesta niin sanotusti, vaan hänen vihollistensa puolesta, joita me kaikki ollaan ilman Kristusta. Hän kuoli meidän syntien puolesta, kun vielä olimme kuolleita synneissä, lunastaakseen meidät. Hän antoi henkensä meidän puolesta. Mutta tässä me nähdään, että rakkaus toisia kohtaan ilmenee siinä välittämisessä ei ensisijaisesti itsestään, vaan toisesta. Ja niin kuin tässä, että sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin, että hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Eli tämä on niin kuin sellainen ääritilanne, että toinen ihminen on valmis antamaan oman elämänsä toisen ihmisen puolesta jossain tietyssä tilanteessa. Niin se on suuri osoitus rakkaudesta. Taas meidän yhteiskunta, kun ajattelee rakkaudesta ja puhuu rakkaudesta, niin päinvastoin. Se usein rakkaus, se mistä puhutaan rakkaudesta, niin se on toisinpäin, että otetaan toisilta pois, tai se toinen kuolee minun takia, niin se on sitä mun rakkautta, tai niin kuin minä rakastan itseäni, niin se on itsekeskeistä ja näin pois, ja oikeutetaan kaiken näköistä irstailua sinne sun tänne. Ja että koska se tuntuu minusta hyvältä, niin sen täytyy olla rakkautta tai jotain muuta. Todellinen rakkaus lähtee siitä, että ihminen rakastaa Jumalaa ja haluaa tehdä Jumalan tahdon ja välittää, todella välittää toisista ihmisistä. Ja sitten on tämä klassinen
paikka tietysti, kun ajatellaan, mitä on rakkaus, ja usein luetaan esimerkiksi häissä, ja hyvä, että luetaankin, niin ensimmäinen korintolaiskirje, luku 13, ja jae 4 eteenpäin. Ensimmäinen korintolaiskirje, luku 13, jae 4. Siinä Paavali antaa tämän. Ja itse asiassa, mä tuosta jakeesta 3, Paavali sanoi, että vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhäin ravinnoksi, ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, se ei minua mitään hyödyttäisi. Rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä, rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaiken se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Ja sitten tietysti tämä konteksti näistä hengen lahjoista, ja Paavali sanoo, että rakkaus ei koskaan häviä, mutta profetoiminen se katoaa, ja kielillä puhuminen lakkaa, ja tieto katoaa. Ja sitten vielä tuo jää 13 vähän eteenpäin, niin niin pysyvät nyt usko, toivo ja rakkaus, nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus. Tässä taas nähdään, kuinka rakkaus on tärkeä asia. Jeesus sanoi, että se on suurin käsky, ja tässä Paavali kerrotaan, että suurin niistä on rakkaus, ja monessa muussa kohtaa. Ja tämä on meillä aina hyvä muistutus siitä, koska se on niin tärkeä asia, että vaikka sitä väärin käytetään ja väärin puhutaan ja vääränlaista rakkautta, ja joskus itsekin tuntuu, että ai vappuu, rakkaus, ja se itse asiassa se puhuminen rakkaudesta ei oikeasti ole todellista rakkautta, eikä todellista tämmöistä rakkautta, vaan sellaista itsekeskeistä ja näin poispäin, ja sitä käytetään oikeuttamaan kaiken näköistä vääryyttä. Mutta todellinen rakkaus on todella tärkeää, ja todellinen rakkaus ei iloitse vääryydestä, vaan iloitse yhdessä totuuden kanssa. Eli se perustuu myös aina totuuteen. Jumalan sanan totuuteen. Niin tämä rakkaus Jumalaa kohtaan, joka näkyy toisia ihmisiä kohtaan myös, niin tämä on sitä, mitä Paavali rukoilee filippiläisten puolesta. Ja ihan muistutuksena siitä vaan, että filippiläisseurakunta tai seurakunta Filippissä, niin he oli uskollinen seurakunta. Niin kuin me ollaan nähty tässä viime sunnuntaina, niin katsottiin sitä, että kuinka Paavali, kun hän ajattelee heitä, hän muistaa heitä ilolla, hän rukoilee heidän puolestaan ilolla, hän kiittää Jumalaa heistä. He oli terve seurakunta, he oli uskollinen seurakunta, he olivat rakastava seurakunta. He oli ainut seurakunta, joka oli tukenut Paavalia alusta asti. Ja he välitti ja rakasti toinen toisiaan, ja he rakasti Paavalia. Ei vain sanoilla, vaan myös teoilla. Eli kysymys ei ole tässä, että Paavali kirjoittaa jollekin seurakunnalle, jossa kaikki oli niin kuin vihamiehiä toisi, ne kaikki vaan vihasi toisiaan ja kukaan ei rakastanut mitään. Ja, niin kuin, ja siksi hänen täytyy rukoilla heidän rakkauden puolesta. Ei, itse asiassa päinvastoin. Tässä on yksi niin kuin malli niin kuin Efeson seurakunnan rinnalla, niin filippiläisseurakunta varmaan niin kuin, siellä sitten oli jotain kinaa, ainakin meidän kahden naisen välillä jotain muuta oli, mutta suoranaista semmoista selkeää jotain ongelmaa siellä ei vielä tässä vaiheessa ollut. He olivat rakastava seurakunta. Silti Paavali rukoilee, että he kasvaisi yhä runsaammaksi tässä rakkaudessa. Että teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi, ja tässä hän avaa vielä me tiedossa ja kaikessa käsittämisessä. Eli todellinen tieto, todellinen rakkaus, kun se kasvaa, niin se kasvaa
tiedon mukaan se perustuu johonkin. Se perustuu Jumalan sanan totuuteen ja ymmärrykseen ja tietoon siitä. Ja sitten kaikessa käsittämisessä, tai ymmärtämisessä, muistaakseni Raamattu kansalle ja vanha Biblia esimerkiksi on, että tiedossa ja ymmärtämisessä. Kun taas tämä 3.3.3.8 tiedossa ja kaikessa käsittämisessä. Mutta se pointti on, että rakkaus aina perustuu totuuteen. Niin kuin tuossa luettiin ensimmäistä korintolaiskirjeen, rakkaus iloitsee totuudessa. Se ei ole vain joku tyhjä niin kuin tunnetila, joka ei mihinkään perustu, vaan se kun rakkaus kasvaa, niin se kasvaa runsaammaksi tiedossa, ymmärryksessä ja käsittämisessä. Ja varsinkin tämä sana käsittämisessä tai ymmärtämisessä, tämä toinen sana tässä, niin englanniksi esimerkiksi useimmissa Raamatun käännöksissä se sanotaan, että discernment. Discernment, joka suomeksi voisi myös kääntää, että arvostelukyky. Mutta tämä idea tässä just, että mitä on käsittäminen, mitä on ymmärtäminen, mitä on arvostelukyky, on sitä, että kasvaa ei vain tiedossa, vaan sen tiedon todellisessa ymmärtämisessä ja ymmärtämisessä sitä oikeaa Jumalaa kunnioittavaa tietoa ja ymmärrystä. Ja sen pohjalta nimenomaan kasvaa rakkaudessa, se heidän rakkaus kasvaisi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä, kaikessa tässä ymmärryksessä, joka perustuu Jumalan sanaan. Niin tämä on se rakkauden tärkeys. Se on se syy, miksikä Paavali rukoilee heidän puolestaan, miksikä tämä on se, mitä Jeesus sanoi, että on suurin käsky. Ja niin kuin nähtiin jopa englanninkielisessä Jumalan palveluksessa se, että ensimmäinen korintolaiskirja 16.22 muistuttaa meitä siitä, että jos joku ei rakasta Herraa Jeesusta Kristusta, niin olkoon hän kirottu. Siinä me nähdään se rakkauden tärkeys. Ja sitten myös ilmestyskirjassa, kun Jeesus puhuu Efeson seurakunnalle, hän sanoi, että tämä minulla on sinun vastaan, että olet hyljennyt ensimmäisen rakkauden ja käänny ja tee parannus. Eli rakkauden tärkeys näin. Miltä tämä rakkaus sitten, kun ihminen kasvaa rakkaudessa Jumalaa kohtaan, joka tietysti johtaa siihen, että rakkaudessa ihmisiä kohtaan, niin mikä on se vaikutus, joka sillä on elämään? Paavali jatkaa jakeessa 10 ja hän sanoo, että kun te rukoilette teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä, ja 10, voidaksenne tutkia, mikä paras on, että te Kristuksen päivään saakka olisitte puhtaat, ettekä kenellekään loukkaukseksi. Täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Mikä on rakkauden vaikutus ihmisessä? Rakkauden vaikutus ja se syy, miksi Paavali rukoilee tätä, on, että he sitten voisi tutkia. Siksi hän sanoi, että voidaksenne tutkia. Eli ilman todellista rakkautta Jumalaa kohtaan, niin me emme voi tutkia, mikä paras on. Meillä ei ole sitä erottelukykyä, meillä ei ole sitä koettelukykyä, että me voisimme tutkia, mikä paras on. Kun taas, jos meillä on oikea prioriteetti, me rakastamme Jumalaa, me uskomme ja luotamme häneen, ja koska me rakastamme Jumalaa, niin me rakastamme lähimmäistämme. Ja sen pohjalta me voimme nyt tutkia, mikä paras on. Ja tämä sana tutkia on niin kuin 92 käännös esimerkiksi osaisitte erottaa, tai vanha Biblia koetteli sitten. Eli tämä on se niin kuin idea, että voi katsoa tässä niin kuin esimerkiksi vaikka kahta vaihtoehtoa ja osaa erottaa toisen toisesta. Osaa koetella, että kumpi on oikea. Ja huomaa, mitä Paavali sanoo, tai huomaa, mitä hän ei sano. Hän ei sano, voidaksenne tutkia, mikä on pahaa ja mikä on hyvää.
Totta kai meidän tarvii ja meidän tulee tutkia, mikä on väärin ja mikä on oikein. Se on niin kuin, totta kai. Mutta Paavali tässä ei painota sitä. Ja se on varmasti siitäkin, että hän tiesi, että he oli terve seurakunta ja he niin kuin ymmärsi sen. Ja niin kuin, totta kai he tiesi sen, että väärän ja oikean pitää erotella. Mutta mitä Paavali sanoi? Tässä hän sanoi, että voisitte tutkia, mikä paras on. Eli ei pelkästään se, että erotellaan hyvän ja pahan välillä ja sillä siisti, vaan jopa hyvän ja parhaan välillä. Eli käytännössä, kun ihminen kasvaa rakkaudessa Jumalaa kohtaan, joka johtaa rakkauteen toisia ihmisiä kohtaan, niin se, mitä se vaikuttaa ihmisissä on, että nyt mun täytyy tehdä päätös. Mun täytyy, mikä tahansa päätös se on. Niin mä mietin niitä päätöksiä sen pohjalta, että okei, kumpikaan näistä, sanotaan nyt vaikka, mulla on kaksi eri työmahdollisuutta tai kaksi eri mahdollisuutta muuttaa jonnekin tai mikä tahansa nyt on päätös. Niin kumpikin niistä voi olla, siis kumpikaan ei niinku väärä tai syntinen päätös niin sanotusti. Eli se ei ole niinku pahan ja oikean välillä erottelu. Mutta sitten ihminen, joka kasvaa rakkaudessa Jumalaan ja lähimmäistä kohtaan, hän miettii sitä tilannetta, että hän ei auta sitä päättelyä siitä, että kumpi jotenkin on se, joka ruokkii niin sanotusti itseään ja itse rakkautta ja mikä itselläni on paras, vaan miettii, että kumpi näistä kahdesta hyvästä vaihtoehdosta on paras. Ja kumpi niistä sitten olisi paras? No se paras on tietysti se vaihtoehto, joka tuo enemmän kunniaa Jumalalle. Se vaihtoehto, jonka kautta minä voin paremmin palvella Jumalaa ja palvella lähimmäistä. Ja tästä nyt niin kuin voisi antaa miljoona eri esimerkkiä, joka tilanteessa se on eri ja ihmiselämän tilanteessa eri. Mutta se perusasia, että ihminen, kun hän kasvaa rakkaudessa Jumalaan, niin se ei ole enää yksinkertaisesti sitä, että okei, ton mä voin tehdä, koska toi on ok, ja tota mä en voi tehdä, kun se on synti. Vaan nyt se on jopa sitä, että okei, mulla on kaksi vaihtoehtoa, kumpikaan ei välttämättä synti, mutta kumpi on parempi? Mikä on se paras vaihtoehto? Millä tavalla mä voin elää, olisi sitten työpaikan etsiminen tai työpaikan niin hakeminen ja, tai vastaanottaminen tai jollekin paikkakunnalle muuttaminen tai mitä tahansa, no, vaan muutama esimerkki, niin onko tämä se paras vaihtoehto? Onko tämä se, joten minä voin palvella toisia? Onko tämä se, jolla minä voin palvella parhaiten Kristusta? Ja tämä on se rakkauden vaikutus, rakkaudessa kasvamisen vaikutus. Eli ihminen välittää vähemmän itsestään ja enemmän Jumalasta ja toisten palvelemisesta. Ja hän jatkaa, voidaksenne tutkia, mikä paras on, että te Kristuksen päivään saakka olisitte puhtaa, että kenellekään loukkaukseksi. Että te Kristuksen päivään saakka olisitte puhtaa, ettekä kenellekään loukkaukseksi. Mikä on Kristuksen päivä, jonka Paavali viittaa tässä? Kristuksen päivä on yksinkertaisesti se päivä, jona sinä seisot Kristuksen edessä. Tai filippiläiset, kun ne seisoo Kristuksen edessä. Eli jos minä kuolen huomenna, niin mulle se on huomenna. Jos minä kuolen tänään, tai jos sinä kuolet tänään, se on tänään. Jos minä kuolen 50 vuoden päästä, se on 50 vuoden päästä. En tiedä, koska se on. Tai se on joku se, kun me kuollaan ja seistään Kristuksen edessä, tai kun Kristus tulee takaisin. Jos me ollaan elossa silloin, kun Kristus tulee takaisin, niin silloin on Kristuksen päivä. Mutta se pointti on, että meidän elämän loppuun asti, loppuu se meidän elämä kuolemassa tai siinä, että Jeesus tulee takaisin.
Sillä ei nyt ole silleen väliä. Mutta että loppuun asti meidän uskon elämän vaellus, että Kristuksen päivään saakka olisitte puhtaat, ettäkä kenellekään loukkaukset. Niin mitä tarkoittaa tässä vanhassa käännöksessä, kun sanotaan puhtaat? Puhtaat. Ja Raamattu kansalle 9.2 myös sanoo puhtaita, että olisitte puhtaita. Niin tämä sana on yleensä monessa käännöksissä, englanninkielisissä myös, niin kuin King James ja New American Standard ja Net Bible ja muut, niin joissa on käännetty sana sincere, eli vilpitön. Tai rehellinen, vilpitön. Ja vanha Biblia itse asiassa kääntää tässä mielestäni ihan hyvin sanaa vilpittömät, että olisitte vilpittömät, ette kenellekään loukkaukseksi. Mutta miksi sitten on näitä eri, että jotkut sanoo puhtaat, jotkut vilpittömät? No se syy siinä on, että se sana kommunikoi näitä kumpaakin. Ja tässä on mielenkiintoinen joskus niin kuin tätä mitä etymologiaa, että mistä sanat juurtavat, niin kuin, miksi joku sana on tietty sana, joka kuvailee jotain. Niin ilmeisesti tämä sana, kreikankielinen sana, joka tässä on käännetty puhtaan tai vilpittävän, niin se, mistä se juontaa juurensa, niin kirjaimellisesti se aina tarkoittaa, että jokin, joka on tutkittu auringon valossa. Eli jotain, joka on tutkittu auringon valossa. Sitten kun sanoo sen, että no mitä ihmettä se nyt tarkoittaa, jos tutkittu auringon valossa. Niin siinä auttaa just miettimään tuota Raamatun aikaa ja no vielä tänäänkin. Kun jos sä näet jonkun asian, olisi sitten vaikka nykyäänkin seteli, jos sä näet setelin, se voi näyttää aidolta. Mitä ne tekee jossain kaupan kassalla? No nykyään niillä on joku koneet, millä ne tarkistaa sen. Mutta jos ei niillä ole konetta, niin ne katsoo jotain lamppua vastaan tai aurinkoa vastaan ja ne näkee siellä, niin kuin, näkee sen paremmin ja näkee, että meneekö siellä jotain vesileimat ja muut. Eli ne tarkastaa tässä tilanteessa rahaa aurinkoa vasten näkeäkseen, onko se oikea raha. Ja Raamatun aikaan niin tietysti käytettiin paljon keramiikkaa ja keramiikka niin kuin eri astioita ja näin poispäin. Ja paljon enemmän kuin nykyaikana. Ja sitten oli ihmisiä, jotka teki sitä keramiikkaa. Ja mä en ole silleen ikinä, mä en keramiikan tekemisestä nyt paljon tiedä. Mutta sen mä tiedän, että aina välillä ne menee vähän, niin se tapahtuu mokia. Ja vaikka sä taisit sen vaasin hyvin tehtyä, niin sitten kun sä laitat sen uuniin, niin siinä voi olla, että vähän liian kuuma ja sitten siihen tulee pieni halkeama vaikka keramiseen vaasiin. Niin mitä sen keramiikka-astian tekijä voi tehdä siinä tilanteessa? Jos hän on rehellinen, jos hän on vilpitön, niin hän voi kyllä myydä sen vielä, mutta silloin hän kertoo asiakkaalle, että tämä on vähän halvempi kuin tuossa on halkeama. Jos sä haluat tämän, niin ota näin. Tai sitten hän vaan laittaa sen takaisin rikkoisen ja miten nyt tekee uuden sen tilalla. Koska siinä se ei ole niin kuin täysin kunnossa, siinä on halkeama. Mutta jos se astian tekijä ei ole vilpitön, jos hän ei ole puhdas niin sanotusti, ja hän on epärehellinen, mitä hän voi tehdä ja mitä tehtiin paljon ilmeisesti, niin hän voi ottaa vahaa ja laittaa vahaa siihen päälle niin, että se vaha peittää sen halkeaman. Ja sillä tavalla, että sitä halkeamaa ei oikein huomaakaan. Ja sitten hän voi yrittää myydä sen saman astian täydellä hinnalla, ihan niin kuin siinä ei olisi halkeamaa. Niin miten sitten ihminen, joka näkee tämän astian, niin sitten tietysti, että jos sä vähän hämärässä katsot, että joo, kyllä toi on hyvä astia, ei siinä ole mitään halkeamia. Mutta ja sä ostat niin kuin vähän niin kuin väärennyksen niin sanotusti. Mutta sitten jos sä katsoit sitä valoa kohdin, niin sä huomaat, että aha, tässä onkin käytetty vahaa. Tässä onkin peitelty jotain. Niin tämä on se idea, että tämä puhdas tai vilpitön, se idea on, että ihminen on semmoinen, joka ei yritä peitellä jotain.
Eli hän on vilpitön, hän on puhdas. Ja hän on tutkittu auringon valossa. Hän ei yritä peitellä tai vahata, niin kuin laittaa jotain väärää, niin kuin että näyttäisi semmoiselta, mitä ei oikeasti ole. Vaan hän on vilpitön, hän on rehellinen, hän on puhdas. Ja tämä on se idea, mitä Paavali rukoilee heidän puolestaan. Ja tämä on se, mikä on rakkauden vaikutusta ihmisessä. Rakkaus Jumalan kohtaan, rakkaus lähimmäistä kohtaan vaikuttaa ihmisessä niin, että ihminen ei ole enää epärehellinen tai yritä peitellä jotain vääriä asioita ja yritä niin kuin laittaa vahaa ja korjata silleen, vaan hän on vilpitön ja hän on puhdas tämmöisestä vääryydestä ja huijauksesta. Hän on tutkittu auringon valossa. Kukaan tietysti ei ole puhdas tai vilpitön jotenkin itsessään ilman Kristusta, tämän Kristuksen työ, joka me nähdään kohta tässä, että kuka saa aikaa kaiken tämän, se on Kristus. Mutta tämä on, mitä kristityt tulisi, heidän elämän tulisi näyttää tältä ja enemmän. Kasvaa rakkaudessa, ja kun me kasvataan rakkaudessa, me osaamme paremmin tutkia, mikä on paras, mikä on oikein, oli se mikä tahansa tilanne. Ja meillä on erottelukykyä Raamatun pohjalta ja ymmärryksestä siitä. Ja että me olemme Kristuksen päivän saakka puhtaita, vilpittömiä. Ja sitten hän sanoo, ettekä kenellekään loukkaukseksi. Tai Raamattu kansalle 9.2 sanoo, että puhtaita ja moitteettomia. Niin tässäkin on silleen, että miksi on, ja englanninkielisissä käännöksissä on vastaavia, että joissakin, että causing no offense to anyone, ja sitten joissakin, että niin kuin blameless, niin moitteita blameless. Niin siinäkin on tämä idea tässä, että moitteettomana oleminen, siinä on niin kuin kaksi aspektia, että jos sä oot moitteeton, että sä et riko jotain vastaan, joka tässä on tietysti Jumalaa vastaan. Sinä et riko Jumalaa vastaan. Niin sä oot moitteeton. Mutta samalla, jos sinä rikot Jumalaa vastaan, sinä myös käytännössä rikot muita vastaan. Ja se sinun rikkomisesi Jumalaa vastaan on myös muille loukkaukseksi. Eli ne käy niin kuin käsi kädessä. Ja siksi tässä tämä vanha käännös on kääntänyt, ettekä kenellekään loukkaukseksi, kun taas muut suomenkieliset sanat puhtaita ja moitteettomia. Mutta se idea on, että me kristitty on semmoisessa tilassa, jossa hän on hän on moitteeton, hän ei riko Jumalaa kohtaan. Ja se päämääräinen syy myös siinä, miksi hän riko Jumalaa kohtaan, on, että hän ei halua aiheuttaa myös muille niin kuin, loukkausta. Tai vaikuttaa pahennusta. Ja tässä näkyy myös se, että mitä rakkaus vaikuttaa ihmisessä. Todellinen rakkaus, Jumalan todellinen rakkaus ihmisiä kohtaan vaikuttaa sitä, että kristitty on vilpitön ja hän haluaa olla moitteeton Jumalan kunniaksi. Sekä myös hän ajattelee, miten se hänen syntinsä vaikuttaisi muihin ihmisiin. Miten se vaikuttaa muihin ihmisiin. Koska synti ei ikinä loppujen lopuksi ole pelkästään niin kuin ihmisen, ja totta kai se on ihmisen Jumalan välillä ensisijaisesti ja tärkeämpää, mutta synti aina vaikuttaa myös niin kuin, siihen, että miten me ollaan toisia ihmisiä kohtaan. Että emme olisi kenellekään loukkaukseksi. Tai semme puhtaita ja moitteettomia. Tämä on rakkauden vaikutus, kun kasvamme rakkaudessa. Ja jae 11 jatkaa, että hän niin kuin sanoo, tässä näet vähän negatiivisesta näkökulmasta, että emme olisi, niin kuin, että me olisimme vilpittömiä, emme olisi loukkauksia, olisimme moitteettomia. Mutta sitten myös vähän niin positiivisessa valossa, täynnä vanhurskauden hedelmää.
tänne vanhurskauden hedelmään. Rakkaus Jumalaan saa aikaan vanhurskauden hedelmään uskovan elämässä. Ja usein puhutaan syystäkin, koska Raamattu opettaa, että sanotaan hengen hedelmistä, puhutaan hengen hedelmistä. Ja tästä lyhyesti katsotaan, että Galatalaiskirje puhuu just näistä hengen hedelmästä. Vanhus, joka tässä kutsutaan vanhurskauden hedelmäksi, vanhurskaus, sitä mikä on oikein, sitä mikä on Jumalan mielen mukaista. Niin Galatalaiskirje luku 5 ja jae 22. Tässä Paavali kirjoittanut galatalaisille ja hän on antanut niin kuin listan jakeista 19-21 niin kuin lihan teoista, jota on kaikki haureus, saastaus, irstaus, epäjumalanpalvelus, noituus, vihamielisyys, riita, kateellisuus, vihat, juonet, eri seurat, lahkot, kateus, juomingit, mässäykset ja muut sen kaltaiset. Mutta sitten jakeissa 22 hän sanoo, mutta hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Nämä ovat hengen hedelmä. Ja ne on hengen hedelmiä siksi, koska se on pyhä henki, joka saa aikaan tätä hedelmää ihmisen elämässä. Todellista rakkausta, todellista iloa, rauhaa, pitkämielisyyttä, ystävällisyyttä, hyvyyttä, uskollisuutta ja sävyisyyttä tai lempeyttä ja itsensä hillitsemistä. Niin Paavali tässä Filippiläiskirjassa, kun hän sanoi, että tämän vanhurskauden hedelmää, niin tämä on se, tämän kaltaista on vanhurskauden hedelmä. Se ilmenee eri tavalla, eri tilanteissa ja näin poispäin. Mutta tämän kaltaista, näitä on hengen hedelmä. Ja kun Paavali sanoo, että vanhurskauden hedelmä, kun ajatellaan vanhurskautta, niin se on hyvä meidän muistaa sitä, että vanhurskaus ei ikinä tule meistä itsestämme tai perustu meihin itseämme. Ja itse Filippiläiskirjeessä myöhemmin, kun tullaan lukuun 3 ja 9, mutta Filippiläiskirje 3:9, niin se on hyvä tässäkin muistaa, että mihinkä Paavali sitten myöhemmin, kun hän puhuu vanhurskaudessa ja siitä uskosta Kristukseen, niin hän sanoi jakeessa luvussa 3, jakeesta 9, mutta mä luen jakeesta 7. Tässä on tärkeitä jakeita. Jakeesta 7 Paavali sanoi, mutta mikä minulle oli voitto, sen minä olen Kristuksen tähden lukenut tappioksi. Niinpä minä todella luen kaikki tappioksi tuon ylen kalliin Kristuksen Jeesuksen, minun Herrani tuntemisen rinnalla. Sillä hänen tähtensä minä olen menettänyt kaikki. Ja pidän sen roskana, että voittaisin omakseni Kristuksen. Ja minun havaittaisiin olevan hänessä ja omistavan ei omaa vanhurskautta. Sitä, joka laista tulee, vaan sen, joka tulee Kristuksen uskon kautta. Sen vanhurskauden, joka tulee Jumalasta uskon perusteella. Eli kun Paavali tässä niin kuin Filippiläiskirjeen alussa, kun hänkin puhuu vanhurskauden hedelmistä, niin se on hyvä meidän muistaa, että tämä vanhurskauden hedelmä ei ikinä ole mitään omaa vanhurskautta. Se ei ole mitään omaa hedelmää tai omaa vanhurskauden hedelmää, vaan se on ainoastaan siitä, joka tulee, se vanhurskaus, joka tulee Kristuksesta, Kristuksen uskon kautta, Kristuksen uskon kautta. Ja tämä on Kristuksen vanhurskaus. Ja siksi Paavali sanoo tässä luvussa 11, jakeessa 11, luvussa 1 siis, Filippiläiskirje 1,
jae 11, kun hän sanoo, täynnä vanhurskauden hedelmää. Niin huomaa, mitä hän sanoo. Jonka Jeesus Kristus saa aikaan. Kuka saa aikaan hedelmää kristityn elämässä? Kun kristitty kasvaa rakkaudessa Jumalaa kohtaan, kun kristitty kasvaa rakkaudessa toisia kohtaan, kun kristitty kasvaa rakkaudessa, lempeydessä, ilossa, rauhassa, itsensä hillinnässä ja kaikessa, kuka saa sen lopulta aikaan? Onko se ihminen itse, joka on jotenkin ponnistellut nyt niin paljon, että hän on jotenkin saanut aikaan jotain sellaista, joka tämä on nyt sitä hedelmää? Ihmisellä on toki vastuu. Ja me voidaan laiminlyödä ja käyttäytyä typerästi ja väärällä tavalla. Mutta me ei voida ikinä sanoa, että se vanhurskauden hedelmä on jotenkin meidän tekoa. Päinvastoin, se on Jeesuksen, Kristuksen aikaan saamista. Se on Kristus, joka tekee työtä. Et se on hän, joka on aloittanut sen hyvän työn, niin kuin viime kerralla nähtiin jakeissa 6. Varmasti luottaen siihen, että hän, joka on alkanut teissä hyvän työn, on sen täyttävä Kristuksen Jeesuksen päivään saakka. Ja tähän vielä huomio siihen, tämä tämmöinen niin kuin välihuomautus, mutta muistatteko, mitä nähtiin viime kerralla jakeesta 6, se, että kuinka pelastus on varma, eli kristitty ei voi menettää pelastustaan. Katsottiin muita Raamatun kohtia Jeesuksen opetusta siitä, että kukaan ei voi ottaa hänen kädestään pois, näin poispäin. Niin, ja tämä on se, mitä Paavali opettaa jakeessa 6. Niin kun ajattelee, kun monelle kristityllekin voit sanoa sen opin, että jos ihminen on todella uskossa, että on kristitty, niin hän on turvassa, hän ei voi menettää pelastustaan. Minkälaisen reaktion tai väitteen se usein saa aikaan ihmisessä? Se usein saa aikaan sellaisen ihmisessä, joka ei usko siihen, ajattelee, että no, sitten ei ole millään oikein niin kuin mitään merkitystä, jos Jumala vaan pitää, niin sitten, no, mä nyt vaan sitten istun sohvalla, ei mun tarvitse rukoilla kenenkään puolesta, tai ei mun tarvitse tehdä mitään, tai näin. Siinä tulee se niin kuin vastaus, että kaikki on vähän niin kuin turhaa, ja varsinkaan, että nyt sitten, no, miksi sitten edes rukoilla? Minkälaisen reaktion se sai Paavalissa? Paavalissa tämä totuus kristityn pelastuksen varmuudesta, josta hän on puhunut jakeessa 6, se itsessään johtaa hänet rukoukseen. Se on sen pohjalta. Ja näin se tulisi olla meidänkin tilassa, että se on Raamatun opin väärin ymmärrystä, jos jotenkin ajatellaan, että okei, ihminen voi, todellinen kristitty ei voi menettää pelastus, on aivan sama sitten, että millään ei mitään, että mä en rukoile kenenkään kanssa näin. Se on niin kuin Jumalan armon niin kuin pilkkana pitämistä ja Jumalan totuuden pilkkana pitämistä. Kun taas todellinen ymmärrys siitä tulisi antaa meille se pohja ja ilo, että koska se on Jumala, joka tekee, niin minä rukoilen, että Jumala auttaisi mun veljeä ja sisaria kasvamaan enemmän ja enemmän siinä rakkaudessa. Ja mulla on pohja sille, että Jumala tekee sitä työtä. Ja siksi minä rukoilen Jumalalle, että hän jatkaa enemmän ja enemmän ja siunaa tässä tilanteessa Paavali filippiläisille rukoille, että he kasvaisi siinä rakkaudessa. Rakkaudessa tulisi yhä runsaammaksi. Niin Paavalissa se sai täysin vastareaktion, että se johti hänet rukoukseen. Ei mitään sellaista, että rukous olisi turha. Päinvastoin. Siksi hän rukoilee. Ja että se on Jeesus Kristus, joka saa aikaan. Eli tämä on se rakkauden lähde. Ja me ollaan tästä nähty jakeessa 9 se rakkauden tärkeys. Ja jakeessa 10 ja osa jaetta 11 me ollaan nähty tämä rakkauden vaikutus. Eli se vaikutus, että saa nähdä ei vain pahan ja hyvän välillä, vaan myös hyvän ja parhaan välillä. Ja että ihminen välittää muista ihmisistä. Ja ennen kaikkea Jumala, että hän on vilpitön ja ei pyri olemaan, hän pyri olemaan moitteeton ja ilman loukkausta kenellekään, täynnä vanhurskauden elämä. Tämä on se vaikutus, minkä rakkaudessa kasvaminen saa aikaan. Niin se rakkauden lähde,
Se, mistä se kaikki kumpuaa, se, mikä saa aikaan todellista rakkautta, todellista kasvua tässä kaikessa, niin on juuri tämä, jonka Jeesus Kristus saa aikaan. Jeesus Kristus on se, joka saa aikaan rakkautta ja rakkaudessa kasvamista uskovan elämässä. Tämä on se työ, mitä hän tekee. Ja ensimmäinen Johanneksen kirje 4:19 muistuttaa meitä siitä, että on tämä lyhyt sanonta, että me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Miten kristitty voi todella rakastaa Jumalaa? Miten kristitty voi todella rakastaa lähimmäistään? Siksi, koska Kristus on ensin rakastanut häntä ja muuttanut hänen elämänsä. Ja siksi hän pystyy nyt rakastamaan. Me rakastamme, sillä hän on ensin rakastanut meitä. Eli Jeesus Kristus on tämän rakkauden lähde, joka tekee hyvää työtä hänen omissaan. Ja sitten viimeiseksi, mikä on tämän kaiken päämäärä? Miksi Paavali, niin mikä on hänen perimmäinen motiivi? Miksi hän rukoilee tätä filippiläisten puolesta? Onko se perimmäinen syy, että hän rakastaa filippiläisiä niin suuresti? Hän rakasti filippiläisiä niin suuresti. Kyllä, niin kuin hän on tässä sanonut, hän iloitsi heistä ja he olivat todella läheisiä. Hänellä oli ikävä heitä. Ja kaikki niin hän rukoili heidän puolesta ja näin, hän rakasti heitä suuresti. Mutta vaikka kuinka paljon hän rakasti heitä, niin oliko Paavalilla edes se itsessään se päämäärä tai se niin kuin lopullinen syy, miksi hän rukoili tätä filippiläisten puolesta? Oliko se päämäärä, lopullinen päämäärä? Niin totuus on, että ei. Se lopullinen päämäärä ei ollut itse filippiläiset tai itse Paavali. Vaan se niin kuin kaikista lopullinen päämäärä tulee tässä viimeisessä muutamassa sanassa jakeessa 11. Eli jonka Jeesus Kristus saa aikaan, miksi? Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Tämä oli Paavalin perimmäinen motiivi. Vaikka kuinka paljon hän rakasti filippiläisiä, niin tämä oli hänen perimmäinen motiivi. Että se työ, mitä Kristus tekee heissä, ja he kasvaa rakkaudessa, ja se palvelee toinen toisiaan, ja se tuottaa vanhurskauden hedelmää, joka Jeesus Kristus aikaan. Mikä on se pohjimmiltaan syy siinä? Mikä on se loppupäämäärä on se, että se kaikki on Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Ja tämä vastaus ja tämä päämäärä tulisi olla se päämäärä kaikessa. Sun elämän olemassaolon tarkoitus on Jumalan kunnia ja ylistys. Universumin olemassaolon tarkoitus on Jumalan kunnia ja ylistys. Kristityn elämän tarkoitus on Jumalan kunnia ja ylistys. Kaikki, mitä me tehdään, sen lopullinen tarkoitus löytyy tässä. Jumalan kunnia ja ylistys. Tämä on muistutus meille myös siitä. Ja tämä on se, mikä meillä tulisi olla, kun me rukoilemme toinen toistemme puolesta, niin kuin meidät on käsketty rukoilemaan. Ja meidän tulisi rukoilla. Niin loppujen lopuksi se, ja kaikki mitä me tehdään rukoillaan meidän oma elämämme, niin se päämääräinen syy on juuri tämä, että se on Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Ja tämä oli se, mikä motivoi Paavalia. Ja tämä oli se syy, miksi hän rukoili ilolla, että heidän rakkauteen tulisi yhä runsaamaan.
paremmaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä ja kaikki, mikä siitä sitten, mitä se vaikuttaa. Eli mikä on minun suurin tarve kristittynä? Ensinnäkin minulla on rauha Jumalan kanssa uskosta Jeesuksen Kristukseen, mutta koska se suurin käsky on rakastaa Jumalaa ja rakastaa lähimmäistä, niin se myös suurin tarve, mikä minulla on ja sinulla on kasvaa siinä enemmän ja enemmän ja enemmän ja enemmän. Ja filippiläiset oli malliesimerkki, he oli todella rakastavaa porukkaa ja uskollista porukkaa. Silti Paavali rukoili, että he kasvaisivat runsaammaksi. Eli kun rukoilet toisten uskovien puolesta, jos ei tule mieleen, että mitä mä nyt rukoilisin, niin tässä on hyvä paikka, mistä aloittaa. Koska tätä me kaikki tarvitaan. Että Jumala tekisi työtä meissä, että meidän rakkautemme häntä kohtaan kasvaisi enemmän ja enemmän, ja että se kasvaisi tiedossa ja käsittämisessä, Raamatun mukaisessa ymmärryksessä. Ja sen perusteella me kantaisimme hedelmää, joka Kristus saa meissä aikaan Jumalan kunniaksi. Tätä Paavali rukoili, tätä meidän tulisi rukoilla. Isä Jumala, me kiitämme tästä ajasta yhdessä. Kiitos, että sinä teet työtä sinun omissasi. Kiitos, että pelastus on sinun tekosi. Se on sinun työsi. Ja kun sinä aloitat sen hyvän työn, sinä tuot sen loppuun. Ja meillä on lupaukset siitä, että sinä et jätä sitä kesken ja kukaan ei voi ottaa sinun kädestä pois. Ja kiitos siitä, että sinä olet avannut meidän silmämme uskomaan ja luottamaan Kristukseen, rakastamaan häntä, rakastamaan Isä Jumala sinua. Auta meitä kasvamaan siinä, auta meidän rakkautemme kasvamaan yhä runsaammaksi. Enemmän ja enemmän. Kristuksen päivään saakka. Ja että tämä rakkaus saa aikaan sitä hengen hedelmää, vanhurskauden hedelmää. Että olisimme vilpittömiä, rehellisiä, puhtaita ja moitteettomia sinun edessäsi. Palvelisimme toinen toisiamme uskollisesti. Ja että kaikessa tässä, Herra, se tapahtuisi Jumalan kunniaksi. Ylistykseksi. Kiitos toinen toisistamme, kiitos tästä paikallisseurakunnasta, Herra. Auta meitä rukoilemaan toinen toistamme puolesta ja vahvistamaan ja rohkaisemaan toinen toisiaan. Kiitos tästä ajasta yhdessä. Pyydämme tätä Jeesuksen nimessä ja Pyhän Hengen voimassa. Amen.